niin, nyt olisi tämmönen keissi. Olisi tarkoitus tehdä tämmönen narusysteemi nuolen perään, mikä sitten kun nuoli laukastaan, niin se jättää jälkeensä tämmösen metristä 3 metriä narun, mikä sitten paljastaa nuolen paikan todennäköisesti. Voi olla, että ei välttämättä löydy, mutta niin kyllä tämä ainakin pirusti auttaa asiaa. Että hyvin yksinkertainen, tosin paikan päällä jahtihommissa näiden narujen kanssa joutuu vähän kikkaileen silleen, mutta nuoli löytyy kuitenkin todennäköisesti helpommin, niin se hyöty siitä on siihen käytännön haittaan suurempi. Että elikkä mä oon ostanut tämmöstä silkkilankaa perhohommissa. Tää on Eumerin tuotteita. En tiedä näkyykö siitä, mutta Motonetista ostin tämmöstä Unifloss Neon silkkilankaa. Ja se tarvitaan liimaa. Tää on tätä geeliliimaa, millä mä oon liimannut kaikki sulat ja kaikki ja okei, mulla tässä nyt on pari nuolta jo valmiina, että en lähde liimailemaan tässä, mutta kerron tässä nyt kuitenkin mitä on tehnyt tämmösen nuolisysteemin aikaa saamiseksi. Elikkä mulla on nyt tässä nuolessa on jotain olisiko pari metriä tätä silkkilankaa. Tää sitten kun ammutaan, niin tää tätä purkautuu hyvinkin helposti nuolen perään roikkuu. Elikkä pikaliimalla tuohon tuohon sulkien väliin vaan kohtuu hyvin kannattaa liimata, että se sitten ei ole heti eka laukauksen jälkeen irti. Eli noin, se ei vaikuta mielestäni nuolen lentoon mitenkään. Tämä voi sitten tällä nuolta pyörittämällä kelata tähän nuolen perään mahdollisimman siististi. Ja viimeinen lenkki sitten minkä on laittanut, niin mä oon vetänyt tätä nokin haalon läpi, ja kun mä nokitan nuolen, niin se lukittee tämän irtonaisen pään tuonne mukavasti. Se pysyy siinä niin kauan kuin nuoli on nokitettuna. Sitten tulee tietenkin niitä hankaluusjuttuja, että kun sä irrotat nuolen, niin sun täytyy sitten, mulla on tämmöstä kutistesukkaa, mikä on just sopivaa tuohon, niin se täytyy vaan tulpata tälle, että se sitten ei lähde itekseen purkaantuu. Tämä jos purkaantuu tuolla metässä jahtihommissa, niin se on varma, että se tulee repästyä irti, ja se on sitten sen tarun loppu, että kotona tehdään sitten uudet liimaukset sun muut, mutta niin sen kun saa siihen vaiheeseen, että saat nokitettua sen jänteelle, ja sitten kun tulee se mahdollinen riistalaukaus, niin sulla on kuitenkin jonkunlainen mahdollisuus löytyä se nuoli ja sitten mulla on vielä semmonen aika onneton UV-lamppu. Se tämä fluorisoiva lanka, niin se hohtaa aika makeasti tuolla hämärässä niin jos tätä nuoli on mennyt jonnekin maan sisään mitä on täysin mahdottomuus löytää ilman mitään metallinpaljastimia sun muita, niin tätä jos on pikkupätkäkkään tätä lankaa siinä maan pinnalla tai lumen pinnalla tai ihan missä vaan niin voihan se kellua vaikka veden pinnallakin, niin niin se ainakin paljastaa sen nuolen sijainnin sitten aika hyvin, että oottelee vaan sitä hämärää ja semmosilla
UV-lampulla saa tehostettua sitä langan hohtavuutta, mutta tämmönen oranssi niin poikkeaa kyllä luonnon väreistä aika hyvin, niin se kyllä huomaa ainakin viheriältä pellolta ja varsinkin lumeen päältä, niin se kyllä näkyy tosi hyvin. Että yksinkertainen, edullinen, muutama euron juttu. Työtä, työtä tulee jonkun verran enemmän, kun joutuu säätää vähän ettei lähde purkaantua tuon narut, mutta niin varmasti kokeilemisen arvoinen juttu ja silleen edullinen. Toinen juttu tietenkin on tuo valonokki. Sehän auttaa löytämään nuolen kyllä tosi hyvin, että joidenkin mielestä fokki menee niin pahasti persille, että sen kanssa ei voi elää, mutta mielestäni sen kanssa pystyy toimimaan, että se vaan täytyy kohdistaa nuolet sille fokille ja sillä sipuli, että ei pitäisi olla maata kaatava juttu. No, toivottavasti tuli vähän ideaa selviksi tästä, miten tämä nuoli valmistettiin.